tehdä nopean tsekkauksen tähän mun kivääriin, mitä mä yleensä käytän. Ja käydään nopeasti sen pääkohdat läpi. Peränä P5 Soft-modi. Tykkään poskituesta ja ihan hyvät kiinnitysmahdollisuudet hiihnalle. Sitten bufferituubi on parretin tuosta alakerrasta, mikä tässä on kiinni. Ja siinä on molemminpuolinen vaihde, mikä menee 45 asteen kulmissa. Kahvan mä oon vaihtanut vähän pystympään, koska ranne tykkää. Ja hihna mulla on tuolla takaosasta kiinni tuolla alakerran perässä. Vois laittaa tonne peräänkin, mutta tää on mun henkilökohtainen halu ja mielipide asiasta, missä se tuolla kuuluu olla kiinni. Alakerrassa tosiaan parretti valmistajana. Siellä on Keissele laukaisukoneisto ja se on tommosella pinneillä sit siellä paikallaan ja ne on sitten kiristetty tommosella pienillä ruuveilla siihen, niin ei lähde ainakaan irti. Latauskahva on Radianin molemminpuolinen. Tykkään siitä, että on mahdollisuus kummallakin puolella sitten käyttää. Tällä hetkellä kiinni Swampfoxin 1-8 tommonen variaapelikiikari ja hintaan nähden tosi hyvä. Se on ADM pikajalalla siinä kiinni 30 millisellä putkella. Valaisu on aika heikko tuossa ristikossa, mutta päiväsaikaan tuolla mustalla ristikolla pärjää tosi hyvin. On myös ajanut aimpointtia, mutta se ei ole tällä hetkellä kiinni. Hihna sitten tuossa kun tullaan händäriin, niin hihna on kiinni tuossa kaikkien releitten takana, niin se ei tule tielle ja mahdollistaa myös kohtuusujuvan lippaavaihdon. Sitten mulla on valolle ja laserille Surefire kaukokäyttökytki, VCM pystykahva, sitten on Pekki 15, pystyy ampumaan näkyvällä laserilla ja IR-laserilla. Sitten toisella puolella on Surefire asevalo, siinä on sekä näkyvä että infrapunavalo. Sitten liaskarina on Aseutran A2 Birdcage ja siellä on sitten Aseutran dualisortti kannuna ja kannussa se hyvä puoli, ettei pölise kamat ympärillä. Toki huono puoli se, että muutaman kerran on tullut housuihin reikä, kun ampunut vähän enemmän. Semmonen, mikään tarkkuusvehjähän tää ei varsinaisesti oo, mutta siihen käyttöön mihin tää on suunniteltu, niin mulla riittää aivan loistavasti. En ammu pelkkiä pahveja, koska olenhan itsekin pahvi.